Ronja Oja ja Jesper Oja, ollaan Dohassa MM-kisoissa ja täällä suunnilleen viikon verran vietetty ja kuumuuteen totuttu, niin miltä nyt tällä hetkellä tuntuu, Ronja? No nyt tosiaan siis tässä on oikeasti mennyt aika monta päivää, että on tottunut tähän kuumuuteen, kun mä en ole hirveästi missään etelässä silleen muuten aikaisemminkaan hengannut, mutta niin kuin viikon jälkeen alkaa olla sellainen olo, että vähitellen niin kuin kroppa on tottunut tähän ilmastoon ja niin ihan hyvältä tuntuu nyt. Mites Jesperi, onko sulla ollut ongelmia lämmön kanssa? Mulla ei ole ollut mitään suurempia ongelmia lämmön kanssa, että aika nopeasti kroppa tottui siihen, että kyllähän treeneissä tietenkin vaan huomasi, että ihan sama kuinka paljon juo, niin aina vaan pitäisi juoda enemmän. Kyllä. Minkälaisia harjoituksia nyt tässä viimeisen viikon aikana olette, Ronja, tehneet? No tämän viikon aikana täällä me ollaan tehty tosi kevyitä harjoituksia, että lähinnä nyt niinku maanantain juostiin 2 vetoa ja tiistain hypättiin 2 hyppyä ja siis silleen tosi kevyitä osin senkin takia, että mulla just on niinku sitten lihaksissa tuntunut varmaan tää lämpö ja kaikki silleen, että on ollut vähän raskaat lihakset, niin sitten jätetty vielä vähän kevyemmiksi ne harjoitukset. Jesper, minkälaista on opasjuoksijana tai hyppäämisessä oppaana toimiminen? Mitä sä siinä käytännössä teet? Juoksuissa mä juoksen ihan Ronjan vierellä koko ajan, että mä pidän sen omalla radallaan enkä päästä sitä vastustajien radalle ja hypyssä mä vien sen ihan sille merkitylle paikalle, mikä meillä on nyt treenattu, että kuinka paljon sillä nyt onkaan vauhtia ja sit mä menen antaa ääntä sitten hiekkalaatikkoon tai sen taakse. Huomenna ensimmäinen kilpailumatka eli 200 metriä. Ronja, minkälaiset odotukset? No, 2 on mulla semmonen tosi sivulaji, niin kyllä en mä oikeesti osaa sanoa. Huomas niinku maaliin pääsen ja kyllä mä ihan niinku, no varmaan oma ennätys on ihan mahdollista tehdä ja siis silleen, että jospa semifinaaliin pääsen, niin silloin mä oon tosi tyytyväinen tulokseen. No entä sitten pituudessa? Siinä taidat olla ranking 4 tällä hetkellä. 3 jo, joo. No mitkä siitä omat ajatukset? No pituushypyssä tietysti lähden ihan sitä siis mitallia sieltä tavoittelemaan ja pidän sitä ihan todennäköisenä myös, ellei tässä nyt jotain tosi kummallista tapahdu viikon aikana, mutta mitali siellä siintää.